No terve! Joo, on tässä nyt sitten mehiläishommiin taas ajelemassa, eli tarhakierrosta olisi vähän. Juurikka on nytten suuntana ja sille ihan mielenkiintoinen nähdä, että mitä siellä on vastassa. Viime kerrallahan sinne oli vielä tullut ihan mukavasti sattoa ja piti tilaa antaa, niin kuin parille muullekin tarhalle. Mutta sitten oli taas muutama tarha, jotka oli jo kyykännyt ihan täysin, että eipä sinne ollut enää satoja paljon tullut. Pikkuhiljaa alkaa luonnonkukat käydä vähiin. Horsma kukkii täysin jää ja sen jälkeenhän niitä nyt ei ihan hirveästi enää oo semmosia, mitkä nyt merkittävästi sattoa antais. Noita viljeltyjä kasveja on tietysti sitten muutamilla tarhoilla on tattaria ja hunajakukkaa ja tällaista, että ne nyt sitten antaa vielä minkä antaa, mutta elämme mielenkiintoisia aikoja. Mutta ajellaanhan sinne Juurikkaan ja katellaan mitä sieltä löytyy. Siellähän ne on pesät pystyssä näköjään, ei oo karhut käynyt mellastamassa. Kyllä teillä näyttäisi lentoa olevan vielä ihan hyvin. Se onkin nyt sitten mukava, kun pääsee nostelemaan ehkä vielä yhtä osastoa tuonne. Niin alkaa melko korkeita olla nuo pesät. Se on jumppatunti edessä. Siis tää Juurikka on kyllä sellainen paikka, missä on paarmoja. Ai vitsi, täällä on paarmoja. Vähän akka ilman tätä takkia, niin paarmat syöp kyllä kättä ja selkeä joka paikka. On laitettavaa tää takki päälle jo hyvissä ajoin. Ei paarmat kerki imeksi miestä kuivia, enkä kerki jää edes mehiläispesiin. Jeppis jee. Kirjanpito. Ja jo suoraan sinne lisäysosastoon vähän lähemmäs. On hunajaa rajusti. Paino on kertynyt hirveästi. Pitää kahtua, kun on viimeksi vissiin emo hypännyt tänne vähän ylemmäs. Niin voi. Tässä alkaa olla niinku hyvää hunajaa jo. Tää on ihan kokonaan peitetty tää kehä ja toiseltakin puolelta, niin se pitäisi olla semmoista niin kuin aika valaamista lingottavaksikin ja purkitettavaksikin. Niin onhan sitä kosteus mitattavaa, joskus saattaa yllättää. Tuo hunajan kosteus, vaikka se olisi peitettykin, niin joo, meillä on tässä nyt semmonen vähän erikoistilanne. Emo on tosiaan tuolla, minä nyt äsken nostelin tuosta pieltä pois, niin munnii tuolla
4. osastossa. Vitsi kun mie en sitä löytänyt viimekskään ja mie yritin. Ja tänne oli viimeksi kehitetty lemokennoja, eli uutta kuningatarta tuon sulkuristikon alapuolelle. Ja se on kuoriutunut, tai itse asiassa niitä on siellä parikin. Eli sinne on ehkä nyt syntynyt uusi emo. Tuolla on muninta käynnissä. Täällä ei ole vielä. Katsotaan, jos se nyt sitten parriutus, niin siitähän saisi toisen emon. Ehkä minä annan tuon jatkaa tuolla nelososastossa mylskäämistä tuon toisen emon nyt sitten. Ei tänne ole hirveästi hunajaa enää kertynyt. Siinä on rakentamista. Sitten 3, mikä on tuossa välissä, näitten välissä, niin siinäkin on rakentamista, että kyllä ei tähän tarvii mitään ihmeitä tehdä, mutta minä nyt jätän sen siihen. Katsotaan, jos sinne muniva emo syntyisi, niin suopa sieltä emo sitten johonkin tuonne toiseen pessään, missä nyt olisi vähän niinku emosta ehkä tarvettakin, jos sinne älykäs emo syntyy. No niin, nyt alkaa olla tosiaan ihan oikeastikin nyt viitteitä siitä, että sato on loppu. Täällä ei ole ihan hirveästi rakennettu. Ja sitten toinen juttu, niin tämmöiset normaalisti hyvinkin kiltit pesät, mitä on saanut hoidella ihan aika rauhassa, niin alkaa käymään vähän niin kuin silleen luonteikkaaksi. Pakko laittaa hanskat. Kuitenkin nyt alkaisi tulla jo sen verran pistoja sitten, että no se on sen merkki, että kun sattoa ei tule, niin tietysti hyö kävi puolustamaan näitä omia ruokavaroja, mitä tässä pesässä on. Ja tämä on nyt sitten tilanne. Otin tässä mukaan muutamia. Ajattelin, jos nyt tällä kerralla jo valmistauttaisi vähän hunajan poistoon. Tämmöisiä mehiläispakolevyjä. Ostin tuon pakoverkko härpäkkeen tuohon ja viime vuonna siis rakentelin nämä kehykset näihin itse. Ja tämä idea on nyt sellainen, että tämä laitetaan, kun täällä ylhäällä on sitä hunajaa, niin laitetaan se tuohon. Ja mehiläiset sitten pikkuhiljaa, kun ne liikkuu muutenkin tälleen ylös alas tuolla, niin ne sitten liikkuu ja ne menee tämän mehiläispaon kautta tästä ja toiselta puolelta tulevat sitten täältä tuonne alempiin osastoihin, eli noihin. Ja ne ei tästä oikein älyy mennä sitten takaisin sinne ylös. Ja sillä tavalla nyt saadaan tyhjennettyä sitten mehiläisistä nämä pari osastoa. Sillä semmoisen pari osastoa saa kerralla tyhjennettyä. Ei oikein 3 enää toimi hyvin. Tai 1 tai 2 niin menee hyvin. Kun pariksi päiväksi sen siihen jättää, niin se on aika lailla tyhjä mehiläisistä. Saa melkeinpä kantaa sitten suorilta autoon vaan nuo hunaja-osastot. Ja siinä mielessä on nyt sitten ollut hyvä, kun on ollut tuo sulkuristikko käytössä, mistä on aikaisemminkin jo kertonut, joka pitää sen emon munimassa täällä alhaalla. Niin tietää, että emo ei ole ainakaan täällä ylimmäisissä osastoissa, koska jos emo on siellä, niin se nyt ei älly välttämättä tuosta paon kautta mennä. Ja sitten ne muutkin mehiläiset jääpi emon kanssa sinne. Eli siinä mielessä ihan hyvä systeemi. Tää on tosiaan niin jo korkea tämmönen vahva tää pesä. Tässä on älyttömästi hunajaa. Tää on kerännyt jo aikaisemmin. Niin tähän me nyt laita ainakin parille osastolle. Ja minulla ei näitä hirveästi ole mukana, mutta minä ajattelin, jos parin päivän päästä tulee hakemaan sit nuo hunajalaatikot pois, niin sit vois laittaa vähän tänne muihinkin samalla. Ja ruveta ottamaan jo hunajaa pois. Saapi ilman semmoista hirmusta mylläkkää niin otettua nuo valtaosan noista hunajista. Koska jos ei noita pakoja käyttäisi, niin sittenhän ne pitäisi nuo mehiläiset ottaa melkein kakku kerrallaan tai laatikko tuohon ja harjata ne mehiläiset siitä pois tai puhaltaa lehtipuhaltimella tai muulla. Ja se on melkoinen mylläkkä sitten siellä ilmassa ja sitten ne tahtoo syöksyä takaisin sinne, kun ei enää luonnosta mettä tule. Niin sinne hunaja kehille ja
ja ovat sitten vielä vähän luonteikkaitakin siinä, kun yrittävät puolustaa sitä omaa satoansa. Mutta semmonen tilanne. Sato on loppu. Jos nyt ei mitään ihmettä tuu, että pikkusen vielä jostain joku kävisi antamaan, mutta ei varmasti tule enää tässä vaiheessa nyt suuria muutoksia olemaan sen asian suhteen. En usko. Sitten nostellaan näitä hunajaisia osastoja tähän. Kolmososastossa on vielä tilaa. Nelosessa on aika vahvasti jo hunajaa. Ja nyt sitten tulloopi nelosen päälle tää mehiläispako. Se tulee nyt tuohon noin. Ja tuosta sitten mehiläiset pääsee vikittämään tuonne alakertaan. Ja nämä tulee nyt sitten sen mehiläispaon päälle tuohon. Täällä on vielä mehiläistä ihan rajusti, mutta täällä on aika hyvin peitettyä hunajaa. Mä kattelin tuosta alapuoleltakin, niin melko valmista. Painavaa murikkaa. On vielä painavampi tää toi. Saipassa sen. Tuolle viimeiselle pesälle teen todennäköisesti saman tempun, että lyvä siihenkin tuo pakoon. Tullaan sitten pyhänä ei pyhänä, no lauantaina viimeistään niin hakemaan vähän hunajaa täältä. No niin, nyt se alkaa olla tää tarha tosiaan taputeltu. Semmosetkin niinku asiat nyt kertoo siitä, että satokausi on lopuillaan, mettä ei tule pessiin enää. On se, että niinku, jos jättää nämä auto-ovet auki, niin mehiläiset alkaa telläytymään tänne. Kun täällä on näitä viime vuonna, mistä on hunajat lingottu pois, näitä kehiä, niin niissä on tietenkin vähän hunajan rippeitä ja aromeja jäljellä, niin ne syöksyy heti niitten perässä. Ei silloin niinku... Silloin tuossa aikaisemmin, kun kuitenkin kukat ja luonto antoi mettä, niin tuommoista ilmiöä ei ole. Ja sama juttu myös siellä meidän hallissa nyt, niin sinne alkaa telläytymään mehiläistä. Vähänkin jostain kehästä tai raosta pikkusen tuoksahtaa hunaja, niin niitten perässähän ne on. Laitetaanhan nyt tätä karhuaittaa kiinni. Noin. Vitsi, jäi trimmeri ottamatta, mutta vähän siinä ja siinä ei tuo ihan yllättyä. Oikein tuohon langoille vielä nuo heinät. Ensi kerralla pitää ottaa. Sitten vaan sähköä päälle.
ei niin oikein pallako siinä mikään valo. Nyt. Joo, lähti lippasemaan. Kokkeilisko? Ai, antaa se. Toimii. Kunnossa on. Siinä hyönyt jäävät pörräämään. Nyt sitten alkaa olla myöskin se homma, että täytyy ruveta vähän kahtomaan, sitten vahvemmat pesät alkaa kohta heikompia ryöstämään, kun ne huomaa, jotta muualta ei evästä sua, niin käyväänpä ottamaan sitten heikommilta, että täytyy käydä sitten noita lentoaukkojakin vähän supistelemaan ja näin. Mutta jos nyt noilla mehiläispakoloilla yritetään ottaa tässä tosiaan noita hunajaa vähän pois, tulla lähipäivinä tuomaan noita lisää ja hakkee jo nuo hunajat tuosta poikkeen. On kyllä aika mystinen erikoiskesä tämäkin. Jokainen kesä on aina jotenkin vähän ihmeellinen. Tai ainakin tuntuu, että aina joka kesä tullaan vissiin sanottu, ainakin mehiläisten kanssa, että no eipä nyt oo tämmöstäkään kesää vielä ollut. Tuo savutin tulupataan tuosta tommosella ruohotöllöllä ja painetaan, niin se tukehtuu siihen. Joo. Joo, minäpä lähden seuraavalle tarhalle. Se nyt on sitten vähän semmonen mielenkiintoisempi, että siellä on sitä tattaria, niin saa nähdä, onko sinne kertynyt mitä, mutta ajattelin, että tehdään nyt pieni kooste tästäkin tarhakäynnistä. Näitä mehiläisjuttujahan tässä on ollut, mutta ilmeisesti siellä kuitenkin on katsojia, ketä kiinnostaa nämä jutut, niin vähän nyt pysytte ajan tasalla tästä satotilanteesta ja muuta, että missä mennään. Mutta semmoista. Kiitoksia tuossa katselusta. Pistäkäähän peukku, jos tykkäsitte, ja niitä kysymyksiä ja ajatuksia sinne kommentteihin. Ja kanavakin sopii laittaa tilaukseen. Palataanhan seuraavalla videolla. Ei kun morjes.